Alkusyksy on puhuttu siitä, missä olit kun 1. syyskuuta rysähti. Soppa on kiehunut ja hämmentäjiä on riittänyt. Tästä syystä myös rivistystä pois jokerimiehistä Semir Benamur, Jarkko Ruutu ja Ossi Väänänen sekä valmentajat Tomi Lämsä ja Tomek Valtonen. IFK lähtee puolestaan avaukseen ilman Ilari Melarttia, Juuso Salmea, Siim Liivikkiä ja päävalmentaja Pasi Sormusta. Avauskiekko putoaa jäähän. Toivottavasti tästä eteenpäin pelataan vain kovaa, mutta rehellistä jääkiekkoa. IFK pääsee avausvitosella jauhamaan vajaa minuutin, jopa 2 miehen ylivoimaa. Samanaikaisesti kun jokerit saa täyden viisikon jäälle, jakaa Ville Peltonen namupassin Iiro Pakariselle, eikä Kuopiosta punapaitaan saapunut nuorukainen erehdy. Kellot pysähtyvät aikaan 5:14, kun viime kaudella 10 maalia viimeistellyt Pakarinen iskee. Peltosen lisäksi Charles Redenbachille syöttöpiste. IFK-johtoon hetken hurmaa. Vain 40 sekuntia IFK-juhlista kuittaa jokerit tasoihin. Kiekko pyörii Robert Nyholmin luistimista Joonas Raskille, joka näkee täysin vapaana Ilari Filppulan. Ammattimiehen varmuudella kiekko pussiin ja numerot tasan 1-1. Viime kaudella 10 häkkiä naputelleen Filppulan maaliin syöttöpiste Raskin lisäksi myös toiselle uudelle jokerikasvolle Steve Mosesille. Jokerit pääsee ensimmäisen kerran ylivoimalle 10 minuutin kohdalla, kun Kimmo Kuhta kuluttaa jäähypenkkiä. Kuvio on kohdallaan, kun kiekko liikkuu Ilari Filppulan kautta Beni Ivsille, joka jatkaa Steve Mosesille. Joni Ortion tiikeri loikkaa myöhässä ja 23-vuotias jenkkihyökkääjä ihastuttaa. Ensimmäiseen 10 tehot 1+1 ja suosio fanien keskuudessa on näin lunastettu. Nordenskiöldin kadulla kirmataan kovalla innolla ja IFK on 2-2 tasoitus räpsähtää 13 minuutin kohdalla. Aki Kivelä jakaa kiekkoa ja Roope Talaja pamauttaa limpun ohi Eero Kilpeläisen. Viime kaudella läpimurron Blues-paidassa 18 maalilla tehnyt Talaja saa myös hyvän startin toiselle tulemiselleen IFK-paidassa. Talajan tilillä jo 2 ottelua IFK:sta kaudelta 2009-2010. Kauden ensimmäinen stadin paikallisvääntö tarjoaa avauserässä peräti 5 maalia. IFK kuittaa erän niminsä 3-2, kun Mikko Jokela pelaa viivalla hienosti. Jakaa kiekon Iiro Pakariselle, jonka matala rannekuti on myrkkyä Kilpeläiselle. Voiko nuori 21-vuotias Suonenjoen kiekkokarhujen kasvatti parempaa starttia toivoa pääkaupunkiseudun paljon puhutuissa kirkkaissa valoissa? 2 maalia ja uusi kotiyleisö heti haltuun. Maali-iloittelu Helsingissä jatkuu myös toisessa erässä. Kellossa 29 minuuttia ja Ville Varakas pääsee laukomaan viivalta. Kiekko kimpoilee jokeri luistimista ja yllättää lopulta täydessä maskissa olevan Eero Kilpeläisen. 5 edelliskautta Kuopiossa ja Espoossa viettänyt Varakas tuulettaa paluunsa kunniaksi. Syöttöpisteet tähän maaliin Charles Redenbachille ja Iiro Pakariselle, numerot 4-2. Seuraavaksi on sitten jälleen jokereiden vuoro tulla maalin päähän. IFK ei saa millään kiekkoa pois omalta alueelta ja lopulta työmiehen palkinto myönnetään maalin edustan metsurille Jani Ridalle. Kyle Klubertans on ratkaisevasti myöhässä. Tästä liigauran 124. osuma ja syöttö kunniaa tahtomaalista duunariosaston Henri Heinolle ja Juhani Tyrväiselle. Toiseen erään mahtuu vielä illan 8. maali ja kyllä tätäkin kelpaa katsella. Charles Redenbach heittää komean lätyn ohi jokerin puolustuksen ja lopulta Ville Peltonen siirtää tyylillä IFK:n 5-3 johtoon. Olkoon tämä sitten 39-vuotiaan ikonin statement viime viikkojen puheisiin. Kimmo Kuhdalle tähän kakkossyöttö ja IFK on 2 maalin johdossa 3. erään. Kolmas erä ei enää käynnistä jokerikirja. Maaleja kuitenkin vielä nähdään ja niistä vastaa IFK tyhjään rysään 46 sekuntia ennen loppusummeria. 6-3 numerot saa viimeistellä Roope Talaja, jolle iltapuhteeksi mukavasti 2 maalia. Kimmo Kuhta ja Toni Söderholm naulaavat nimensä tähän maaliin aikakirjoihin. Ja kerran vielä pojat, sanoi Tapsa Rautavaara aikoinaan. Loppunumerot kauden ensimmäisessä Helsingin paikallistaistossa 7-3. Viimeisen maalin nakuttaa Ville Peltonen ylivoimalla, jolle tänään tehot 2+1. Ketjun hyvän illan kruunaavat syöttöpisteellä Charles Redenbach ja Iiro Pakarinen, joille molemmille herroille 4 tehopisteen iltapuhde. Valtikka jää näin Nordenskiöldin kadulle kauden avauksen jälkeen.